kaiken näköistä säätöä. Hyväksy sitä, hyväksy tätä ja niin edespäin. Katsotaan nyt, jos tää tästä nyt. Joo, pitää tää laittaa tuonne soittolistalle, että tää yleensä näkyy, mutta tästä puhelimella ei sitä saa niin kuin ennen lähetystä, mutta tosta. Katsotaan, jos tää nyt tästä onnistuu. Mä en tiedä, näkyykö tää taas missään hetkinen, ton voisi vaikka poistaa. Ymmärrän kyllä, että se on pysyvä. Tuosta ja täältä pitää laittaa tää soittolista. Noin, se on siinä. Ja katsotaan vielä, ketkä kommentoivat. Noin. Noin. Sitten tuo vielä kondikseen. No niin, nythän mä oon saanut säädöt kuntoon, mutta tässä oli taas taistelua niin sanotusti. Nämä vehkeet vaan ei toimi niin kuin ne pitäisi. Toki ei tää juontajakaan parhaassa iskussa ole, mutta tämmöstähän tää on. Pannaan tosta ykseen. No niin. Vaaran paikka. Joo, mukavaa torstaita kaikille. Ja tässä olen seurannut täältä uutisista tätä valtion rahanjakoautomaattia, tätä Riikka Purraa ja Petteri Orpoa. Eli tämmöistä on aamusta seurattu. Eli Purra kurittaa meitä tubettajia. Mitäs tähän sanotte, arvoisat katsojat? Odotetaan, joku tulee paikalle, niin mielipide tohon. Niin mitä mieltä olette tästä, että Riikka Purra kurittaa meitä tubettajia? Enkä tarkoita sillä, että alkoholi ja nuuskan hinta nousee. Siitä ei ole kyse, vaan jostain paljon isommasta asiasta. Oi, pieni hetki tässä. Putsataan vähän näitä rillejä. Mä en tiedä, miten nämä on niin tahnassa. Rillit huurussa. Huomenta Vaapelikäki. Mitä sä oot mieltä siitä, että Riikka Purra kurittaa meitä tubettajia? Toki paljon muitakin, mutta nyt on tubettajatkin mukana tässä säästötalkoissa. Ja tuossa oli hullua kun vähän aikaa sitten Purra sanoi, että valtiontalous on ihan kuralla ja ei ole yhtään ylimääräistä rahaa, että velkaantuu vaan koko ajan. Nyt sitten jälleen kerran rikkaille riittää rahaa, eli perintöveron pudotus tai nousu tonne 30 000. No se nyt on mun mielestä ihan ok, se koskee myöskin huonompiosaisia jossain tilanteessa, että se on ehkä ok. Ja mutta noita summia, mitä tuo katsoo, niin Purra sanoi, että meillä on rahoitus tähän, niin me voimme tehdä näitä muutoksia. Se tuntuu oudolta, kun vähän aikaa sitten ei ollut rahaa yhtään mihinkään. Eli piti vammaisilta vielä rahaa, köyhiltä, työttömiltä, vähäosaisilta vietiin rahaa, kun ei ollut rahaa minnekään. Yllättäen nyt löytyykin, on rahoitus kunnossa. Et tuntuu kyllä vähän oudolta tämä. Tai ei se tunnu oudolta, rikkaat vie ja köyhät vikisee. Mutta Aapelika ei tiennyt, miten tubettajia kurittaa tämä nykyinen hallitus. Aapeli sanoi, että jotain omia peliä ja ne pelaa, tai se pelaa. Niinhän se on totta, että kyllä se usko on mennyt tähän. Persut pettää aina, Soini oli hyvä hillotolppaukko ja ei tämä Purra paljon siitä huonoksi jää. Ja jotenkin tuntuu nyt, kun oli tämä kunnallisvaalit ja perussuomalaiset sai siellä kylmää kyytiä, niin onko se nyt, että Riikka Purra kostaa tässä vielä äänestäjille viime toiminaan? Eli siitä saitte, kun ette uskonut meidän köyhin kyykyttämisjuttuihin. En tiedä, olisiko nämä päätökset tullut samanlaisina, jos persut olisi saanut vielä kunnallisvaaleissa kannatusta. En osaa siihen kyllä vastata. Se on jo
Se on jo suurempaa psykologiaa se juttu. Mutta joo, outo juttu, että ensin oli niin köyhää ja ensin oli niin köyhää, että mihinkään ei rahaa ja nyt sitä sitten on. Ja myöskin toi isojen ansiotulojen putoaa 52% verotus, niin sehän on iso tekijä niille, jotka oikeasti saa paljon rahaa. Ja yli 4000 eläkettä saavia myöskin helpottaa nämä Purran päätökset. Ja hän peilaa siinä omaa tulevaisuuttaan, koska todennäköisesti hänellä on niin iso eläke ja hänen ystäväpiirillään. Eli kyllä tämä aikamoista touhua on. Kyllä tuossa omalla tavalla harmittaa se, että kun tässä aikaisemmin oli näin, että on niin köyhää ja uskottiin kansalle, että teidän täytyy nyt vain hyväksyä päätökset, saadaan kansantalous kuntoon ja velkaantuminen pudotettua. Ja nyt heti tehdään tämmöinen päätös, johon on rahoitus, mikä tuntuu oudolta. Missähän se rahoitus on ollut piilossa? Ei ainakaan noilla veron vähennyksillä saada tuommoista rahasummaa kahtaan. Siellä on taskun pohjalla ollut sitten. Taisi 15 miljoonaa mennä metsänhoito aika pieni summa, kun ajattelee. Niin en tiedä, mutta kun miettii tuota kokonaista. Mutta Aapeli, mä voin kertoa sulle, miten tämä koskee tubettajia. Eli tuo työhuonevähennys verotukseen, niin se poistuu. Eli mullakin on ollut tuo työhuonevähennys ja se poistuu. Tai mulla on osittainen ollut tuo työhuonevähennys, niin se poistuu nyt Purran ansiosta. Ja onneksi mä en ole äänestänyt perussuomalaisia enkä kokoomustakaan. Eli sehän tässä ilahduttaa kyllä. Että en ainakaan ole tukemassa tätä köyhien ja huono-osaisten ja eläkeläisten kyykyttämistä ja tubettajien kyykyttämistä. Ja tubettajathan, aika monethan ei toki veroilmoitusta tee, niin se ei heille vaikuta siinä mielessä. Mutta itse kun teen veroilmoituksen, niin se vaikuttaa kyllä toi työhuonevähennys aika laillakin. Aapelisat voi räkä nyt tubettajat miekkaroimaan. Niin, mutta kun monet ei tee noita veroilmoituksia, niin ei se heillä vaikuta mitään. Mä itse kun teen, niin mullahan se vaikuttaa. Mutta mulla toisaalta sitten ei vaikuta näin, kun nousee noin alkoholihinnat, alkoholin verotus ja nikotiinipussit ja mitähän siinä oli, ne nousee, virvoitusjuomat. Mä hyvin vähän käytän näitä mitään, niin omalla tavalla siinä ehkä sitten tulee säästöä. Mutta toi on kyllä mielenkiintoista kun ajattelee näitä poliittisia juttuja, että niin nopeasti muuttuu ääni kellossa, kun rahaa työnnetään jonnekin. Noissa yritystuistakin sanoo, että niistäkin leikataan, mutta missään ei tullut minkä verran leikataan. Eli jos sieltä 1 miljoona leikataan yritystuessa, niin sehän ei ole yhtään mitään, 1 miljoona. Mutta hallitus on aika paljon tehnyt tässä niin kuin pienyrittäjien vastaisia toimia. Ja tässä oli tämä työhuonevähennys taas yksi lisää. Jollain tavalla Purra ajattelee, että yrittäjät on tämmöisiä isoja Nesteen pomoja ja niin edespäin. Ruoan hinta ruvettiin laskea kai 0,5%. Mutta juurihan sitä nostettiin. Paljon se nousi muuten viime korotuksessa. Eli tämä on niin tämmöinen vanha tapa pitää kansaa tyytyväisenä. Sanotaan nyt, jos Aapeli lähtee ostamaan autoa, niin yhtäkkiä tulee vero, autoon tulee 15% ylimääräinen vero siihen. Ja sitten parin vuoden päästä sanotaan, että se vero putoakin 10%, niin ostaja tuntee, nythän mä voitan jotain. Todellisuudessa hän maksaa kuitenkin 15% veroa siitä ylimääräistä. Että tämä on tämmöistä, tämä on kusettamista suomeksi sanottuna. Eli ensin nostetaan ja sitten vähän pudotetaan, niin ihmiset kokee olevansa voittajia. Voi vitsi sentään. Sama vanha kikkapurre vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen. Tämä oli jo silloin, kun mä olin nuori ja pentu, niin silloin jo samat systeemit oli. Tehdään joku korotus ja sitten siinä jonkun ajan päästä annetaan vähän alaspäin, niin tuntuu, että voittaa jotain. Voi saada. Mutta tämmöistä tämä on, että kyllähän ei tuolla kukaan toimi reilusti tuolla päättävässä elimissä. Siellä petataan tulevaisuutta ja Purrakin varmaan tietää, että perussuomalaisten tarina on lopussa, niin se petaa siellä itselleen tulevia tehtäviä maailmalla, niin kuin nämä on nähty niin moneen kertaan. Eli sinne on mennyt Esko Ahot ja kaikki, jotka on ollut mukana sitten kyykyttämässä Suomen kansaa, niin
Ne on mennyt tuonne maailmalle sen jälkeen. Sanna Marinkin lähti sinne, kun jauhopussi taskussa ja niin edespäin. Eli näinhän siinä käy. Eli poliitikot vaan ensin ne ehkä ajattelee silloin, kun ne valtaa haluaa osittain jopa hyviä asioita, mutta äkkiä tulee se realiteetit vastaan ja sen jälkeen sitten kyykytetään kansaa viimeisenä tehtävänä. Sitten häivytään ulkomaille muutamaksi vuodeksi ja sieltä tullaan takaisin. Olli Reelki taisi tehdä saman ja tuli sieltä takaisin sitten taas ihan presidenttiehdokkaaksi asti. Aho nyt ei tainnut olla presidenttiehdokkaat. Maailmalla sekin oli ja missähän toi Vanhanenkin hiippaili tässä monta vuotta. Paavo Väyrynen on sentään pysynyt, ei Paavo Väyrynen, kun tämä Ben Zyskowicz, niin se on sentään pysynyt paikallaan eduskunnassa, mutta sillä on niin hyvät tulot ja elämä Suomessa, niin ei tarvitse lähteä maailmalle sähläämään. Mutta joo, kyllä mua harmittaa se, että nämä hallituksen päätökset koskee Aapessa pitäisi olla joku 5-10 vuoden maastamuuttokielto, jos on toiminut valtion politiikassa. Kyllä näin, juuri näin Aapeli. Mutta eihän se toteudu, kun nuo päättäjät päättää itse siitä. Eihän se on mahdoton juttu se on niin kuin mahdoton juttu. Mutta kyllä tämä hallitus, niin kuin se puhuu hienoa ja kaunista ja ei velkaannut. Ja nyt tulee lisää velkaa väkisinkin, kun tämmöiset jutut tehdään. Ja hallitus on sairaita, vammaisia, työttömiä, huono-osaisia muuten niin kyykyttänyt aika lailla. Ja sitten pienyrittäjiä, toi kotitalousvähennys pieni 64,5. Nyt viedään työhuonevähennys ja niin edespäin. Eli ei näe nytkään, mä en tiedä mikä näistä toimista nyt tukee työllisyyttä, en usko, että oikein mikään. Eli meinaako ne nyt, kun köyhiltä viedään tulot, niin ne me äkkiä säntää tuonne työmarkkinoille ottaa toimitusjohtajan pestä ja ei taida toimia kyllä. Eli paras tapa työllistää on tehdä semmoisia työpaikkoja, missä pystyvät henkilöt, jotka ovat työrajoitteisia, niin pystyy tekemään töitä. Sehän on ainut tapa. Jos ihminen on rajoittautunut, no ehkä on mielenterveysongelmia, alkoholismia, ties mitä muuta, niin eihän ne pärjää tavallisiin työmarkkinoille, vaikka kaikki tuet vietäisiin. Ei ne pääse sinne, ei kukaan ota niitä töihin. Eli valtion täytyisi tehdä semmoisia, no voi kutsua suojatyöpaikoiksi, niin se voisi kyllä monella ihmisellä vaikuttaa. Eli jonkunlainen suojatyöpaikka, vaikka muutaman tunnin työpäivässä ja muutama kerta viikossa ja sitten jonkunnäköistä hoitaa ohjaus, niin se olisi varmaan niin kuin valtion taloudelle parempi juttu kuin se, että ihmiset jätetään täysin oman onnensa nojaan. Ei tule toimimaan. Ei tule toimimaan. Mutta sitähän tapahtuu Amerikassakin. Tuossa välillä joskus tulee joku, mistähän se nyt on? No Jenkeistä jostain kaupungista, niin siellä on ihmiset pitkin katuja makaa ja asuu siellä, että Ja sama se on Suomessakin. Suomi on vielä kylmä maa ja täällä on paljon ihmisiä, jotka on tuolla täysin syrjäytynyt tästä yhteiskunnasta. Niin siitä kun lähdettäisiin korjaamaan tätä juttuja, niin se voisi toimia paremmin. Mutta eipä semmoista tule tapahtua. Koska meillä on siis valtaeliitti ja hyväosaiset päättää asioista, niin ei ne halua semmoista tehdä, koska se on kivempi ottaa itselle rahaa, kun työntää sitä yhteiskunnalle. Näin se on. Hienot puheet ja kaiken näköistä, mutta kyllä pettymys on. Mutta onneksi en ole perussuomalaisia äänestänyt eikä kokoomusta, niin ette voi minua nyt syyttää. Mutta olen kuitenkin äänestänyt. Eli niin. Mä muistan aina, kun joku sanoi, että ei voi valittaa, jos ei äänestä. Mä oon sitä mieltä, että silloin juuri voi valittaa. Eli periaatteessa turha mun on rutista, koska mä olen äänestänyt ja mukana tässä poliittisessa kentässä, kun olen äänestänyt. En toki näitä puolueita äänestänyt, mutta mä oon hyväksynyt tämän nykyisen systeemin, kun olen äänestänyt. Eli Tervehdys Ari Korva. Mun piti sulta kysyäkin, miltä kuulosti se, kun avaruudesta on löytynyt elämää. Miltä se kuulostaa? Nythän sun täytyy pistää luomiskirja uusiksi siltä osin. Joo, ja eikä se mikään ihme, avaruus on niin iso paikka, niin totta helvetissä siellä on muutakin elämää. Mutta
Aapelilla on foliohattu tiukalla, uskoo työttömyyden olevan harkittu teko. Se on Aapeli siinä oikeassa, koska periaatteessa työttömiä ja huono-osaisia pitää olla määrätyn verran, että on sitten jonkunnäköinen keskitaso ja muuta. Ja ihmiset pelkäävät työpaikkojensa puolesta, niin ne on helpommin käsitellä, kun jos ne saa ison palkan ja voi hyvin, niin niitä on vaikeampi käsitellä. Pieni pelko perseessä saa ihmisen työpaikalla olemaan säntillisempi. Tai ainakin pitämään työpaikastaan kiinni. Silloin tämmöiset kivat valtion uutiset he ottavat. Mä muistan joskus aikoinaan oli näin, kun ne veroprosentit oli määrätynlaiset. Eli kun sai palkan korotuksen, niin siitä meni enemmän veroa, eli käteen jäi vähemmän rahaa. En tiedä käykö nytkin niin, en osaa siihen sanoa, koska ihmisillä on niin eri palkat. Muistan itse, kun oli palkkapussilla, jäi määrätyn verran niin rahaa käteen, ja sitten kun tuli verohelpotusta niin sanotusti, kun tuli palkan korotus, tuli palkan päälle, niin veroprosentti nousi, eli jäi vähemmän käteen mitä ennen korotusta. Arika, noin luomatonta elämää. On sitä Arikorva löytynyt nyt, koska sun kirjas mukaanhan sitä on tapahtunut vain maapallolla sitä luomista, niin ei ole muualla. Niin sun kirjashan tuossa menee nyt pieleen, eli turha sitä on enää siitä asiasta puhua. Eli älä yritä satuilla nyt Arikorva uusia versioita. Sun aikaisemmin puheessa mukaan kaikki on kerrottu tässä satukirjassa nämä asiat. Niin turha siitä on nyt enää sit vääntää, että sä rupeat niinku väittämään, että se kirja kertoo muuallakin olevasta. Itse olet pitsepintaisesti sanoit, että elämä on vain maapuolikkaalla. Vai mikä se sun kuvassa oli maapallosta? Aapeli, ihmiset saadaan muuttamaan kaupungin kamerat valvoen helpompi kontrolloida. Näin se Aapeli on. Se on juuri näin, että ihmiset, jos asuu maalla, niin ne voi olla omavaraisia. Ja ne on huonommin hallittavissa. Mutta nythän meillä on tehty tämä, että käteinen raha on poistumassa ja jos sä maalla teet hyviä kauppoja ja saat käteistä rahaa, niin viet pankkiin, niin sä joudut poliisikuulustoon, että Arikorva, että missä siellä näin sanotaan. Arikorva, tässä puhutaan siitä, mitä sinä olet puhunut, Arikorva. Mutta ei nyt jaksa siitä, Arikorva. Mä kerroin sulle, että muualtakin on löytynyt elämää, että varaudu siihen. ei siinä mä jaksa vänkkää, kun sä et... No sanotaanko tämmöiset, että sanotaan hihhuliuskovaiset on vähän sellaisia, että ne aina ne niin jänkkää vaan, vaikka mitä tieteellistä näyttöä löytyy, niin se ei vaikuta, koska he keksivät uuden sadun aina edellisen perään. Mutta ei lähdetä siihen, mä oikeastaan jaksa. Mä kerroin sulle vaan, Arikorva, että sieltä on avaruudesta havaittu ei uutta elämää, vai toisen muista ehkä. Mutta kyllä tuo tieteellinen mittaustarkkuus alkaa olemaan parempaa ja parempaa. Mutta joo, toi maalla asuminen on kyllä siinä, että siellä on sitä... Nythän kun me raha poistetaan käsistä meiltä, me ollaan kortin varassa, niin isoveli pystyy kontrolloimaan kaikki mitä ostetaan. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että nythän meidän tilejä valvotaan jo. Eli toisin sanoen, että jos tilille tulee ylimääräistä rahaa, niin pitää selvittää, mistä sen alkuperä on. Eli pystytään kontrolloimaan, katsotaan, että toi henkilö tekee ton verran töitä ja saa ton verran palkkaa, niin sille ei ole varaa ostaa tota asiaa, jos ei se ole osamaksulla ostaa. Että jostain on täytynyt saada muuta rahaa ja sitten on kysymys, että mistä se on. Ja tämä on siinä mielessä ihmeellistä. Mä oon ihmetellyt tätä pitkän aikaa, eli kun, jos sanotaan nyt joku kaveri vaikka pistää tilille 500 €, niin pankista saattaa tulla kysely, että mikäs raha tämä raha on. Eli tilisiirto keskeytetään, mutta huijarit kun menee pankkiin ja vie sieltä 10 000, niin ei koira perään hauku, niin kyllä tässä rupeaa tuntumaan siltä, että pankit on mukana tässä kyyhkyttämisasiassa. Ja joku siellä on langan toisessa päässä, mikä vetelee näitä naruja. En tiedä onko näin, mutta oudolta tämä tuntuu. Ei jotenkin, tämä nykymaailma ei oikein mene järkeen, mutta sehän voi olla, että järkeä ei mulla ole riittävästi. Voisiko Aapeli olla näin, että nämä jutut on ihan järkeen käyvää, mutta mun järki ei vaan riitä ymmärtämään sitä. Se koskee vähän sama kuin maailman kaikkeutta, kun ihminen miettii, niin
älykkyys ei riitä kuin määrättyyn asteeseen asti miettii sitä ja sitten tulee se stoppi, kun ei äly enää riitä. Nythän meillä toki tekoäly on, mutta tekoälykin on ihmisen luoma. Sitten kun tuo tekoäly pystyy ymmärtämään asioita, eli tekoälyllähän on se, että se pystyy tietämään asioita niin sanotusti, muististaan hakemaan. Eli tekoälyt kysyt jotain, se osaa tietää sen. Mutta sitten kun se tekoäly ymmärtää, että se tietää, niin sitten me pojat ja tytöt ollaan kusessa. Eli niin kauan kun tekoäly tietää, mitä siltä kysytään tai ei kysytäkään, niin se on ihan ok. Mutta sitten kun se tekoäly alkaa ymmärtämään, että se tietää, niin kusessa ollaan. Joo, kyllä se on näin, että pankkiirit on aina vetänyt meitä. Siis tämä yhteiskunta perustuu lainanottoon. Koko maailman talous perustuu lainanottoon. Eli ihmisille pitää antaa määrätty verran lainaa, asuntoja ja autoa, että ne tyytyväisenä työelämässä pysyy. Ja valtiot on keskenään. Onkohan muuten maailmassa yhtään velatonta valtiota? Sekin olisi mielenkiintoista tietää. Jos te mietitte, että vaikka 10 henkilöä ja jokainen on velkaa toisilleen, niin eikö se tunnu aika kestämättömältä ajatukselta, että jonkunhan täytyisi olla velaton. Muutenhan se ei voi millään tavalla toimia, että ihmiset on vain velkaa toisilleen ja raha kiertää aina paikasta toiseen, niin tuntuu vähän hurjalta, koska velaksihan me eletään, yhteiskunta elämä pitkän ajan jo velaksi. Onko aina elänyt, en tiedä. Mutta tosiaan työntekijät saa tyytyvästi, kun ne antaa määrätyn verran lainaa ja niin edespäin. Mutta en mä nyt mikään Jeesus tässä ole. Kyllähän se näin on, että en mä itse pystyisi parempaan. Et sen nyt sanon ihan suoraan tässä, että en mä itse pystyisi tämän parempaan. Kuitenkaan ei mulla ole mitään koulutus näihin eikä mitään. Mä mistään mitään muutenkaan ymmärrä, mutta kyllä mä sen verran ymmärrän, että jos määrättyjä asioita niin huononnetaan. Juu, oon mä kattonut Aapeli ton videot noista. Mä pidän huihauksena juttua. Eli sehän on, mä en muista kuka sen jutun oli tehnyt, niin mä pidän sitä huijauksena, sitä kaikuluotausta vai miten ne sen teki. Mä en usko siihen juttuun, eli se ei vaan niin kuin tunnu todelliselta. Siellä voi jotkut tukipylväät olla, kun on tehty aikoinaan tätä, jos on ollut pehmeämpää maata, mutta toi pylvässalit siellä alla, niin en usko sitä juttua. Se ei ennen kuin puretaan yksi pyramidi ja katsotaan, niin en usko kyllä. Mä oon vähän huono uskomaan muutenkin. Huomenta vaan Mia. Mialla on teeleivät uunissa, hienoa. Teeleivät uunissa kahvin kanssa, niin. Voihan olla kahvileivätkin. Mutta kuumaa leipää ja siinä juustoa ja kinkkua, niin kyllähän siitä aamu lähtee rapiasti käyntiin. Aapeli on aina hyvä vähän skeptinen, että jos totta, niin menee historian kyrät uunisiksi. Niinhän se on, joo, kyllä. Kyllä mä oon kattonut niitä videoita tuolta, mutta mä olen kyllä epäileväinen siihen juttuun, että mä mietin sitäkin, että minkä takia noista Egyptin jutuista haetaan jotain mysteeriä. Se on aikoinaan ollut kulttuuri, jotka on rakentanut noita monumentteja, mutta niitähän on ympäri maailman. Suomessa ei kyllä taida olla yhtään pyramidia. Ihan hyvä tässä kuuluu, eli tuossa tuli käytyä salilla toissapäivänä ja eilen mä kävin kuvaa aika paljon ratikoita. Niitä tulee nyt sitten tonne pitkin ensi viikkoon niitä ratikoita ja 3 tunnin välein huomioon shorts-videoita. Ja sitten tulee noita leveämpiäkin. Tänään sitten taas kuntosaleen. Niin onko Aapeli tiennyt, että Sudanissa on enemmän pyramideja kuin Egyptissä? Eli sekin on mielenkiintoinen juttu. Eli Egypti ei ole pyramidien valtamaa, Sudanissa on enemmän pyramideja. Niin sen takia joo, tuo Egypti on vaan päässyt niin pinnalle, kun siellä on ollut näitä, no historia tietysti siinä on, Egyptin historia, että sehän liittyy
tähän satukirjaan myöskin osittain, niin toi Egyptin historia. Niin siinä on ehkä semmoinen sitten, miksi on ollut niin esillä paljon. Egypti on tehnyt isot rahat turismilla. Juu, sen takia sinne ei Aapeli mennäkään kaivamaan, koska mysteerit kiinnostaa. Eli nyt kun sinne menee pyramideille porukkaan, ne miettii siellä, että onko siellä ne tolpat alla ja ne katsoo kahta kauheammin, jos näkyisi jotain merkkejä tolpista, niin mysteerithän lisää sitä kiinnostavuutta. Eli näinhän se on. Sen takia sitä ei haluta avatakaan, että mitä nämä on puhuttu paljon, että ne on energianlähteitä nämä pyramidit ja ties mitä. Mutta oliko se nyt niin, että näistä pyramideista ei yhtään haudattua faaraota löytynyt? Ne on löytynyt sieltä eri paikasta, mutta eipä näistä tiedä, kun siellä on haudanryöstöä ja kaiken näköistä ollut vuosituhansien saatossa. Mutta jossain oli, että nyt oli sitten, että olisiko ne 10 000 vuotta vanhoja ne vanhimmat rakenteet, mutta en tiedä, vaikea sanoa. Ihmisen nykykulttuurikin on niin lyhyt kuitenkin, että siihen jos miettii 10 000 vuotta, niin vaikea sanoa, mitä silloin on tapahtunut. Mutta joo, se on tietysti voittajat kirjoittavat historian ja henkiin jääneet, että siltä perusteella kun miettii, niin emme voi tietää, mitä täällä on maapallolla tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan. Tulevaisuutta toki ei olekaan ennen kuin se tulee sitten kohdalle, se on aina nykyhetkeä, mutta ja periaatteessa menneisyyttäkään ei ole, vaikka se on tapahtunutta, niin sitähän ei enää ole. Et se on vaan tämä nykyhetki, missä me voimme tutkia menneisyyttä. Tulevaisuutta emme, me voimme vain ennustaa. Eli sekin on tämmöinen ihmistä rajoittava. Omalla tavalla ihminen on vähän niin kuin kultakala. Huomenta vaan, Petri Hourula. Ihminen on periaatteessa niin kuin kultakala siitä akvaariossa, että siinä voi tutkia niitä asioita, mutta sen ulkopuolelle on vähän huono mennä. Siellä käy huonosti, niin ihminen on vähän samassa jumissa täällä omissa jutuissaan. Mutta omalla tavallaan se voi olla silläkin tavalla, että mitä enemmän ihminen tietää, niin sitä enemmän se ahdistaa. Eli nyt jos mietitään sitten avaruuden kaiken kaikkiaan, mitä siellä on nyt löydetty tyhjästä paikasta vetyä aika paljon, eli harvaa vetyä. Eli sekin on muuttanut käsitystä avaruudesta. Että tästä avaruudestakin loppupeleissä tiedetään jotain, mutta aika vähän kuitenkin. Että se on mielenkiintoinen juttu. Siellä on se elämän lähde ja loppu, niin sanotusti. Mä huvitti tuossa aamu-uutisissa, mä katsoin tästä sotatilanteesta Ukrainan ja Venäjän välillä. Ja Trumpi sanoi, että periaatteessa Venäjän kanssa on sopimus, että se on nyt tuosta Ukrainan presidentistä kiinni. Mutta siis Trumpi miettii siitä, että se luovuttaa tuosta vaan Krimin ja nuo osat tuonne Venäjälle ja sota loppuu siihen. Jokainen meistä ymmärtää, että eihän se siihen lopu. Aapo sanoo, että mitä enemmän selvimmin näitä maailman hulluja, sitä enemmän se ahdistaa. No näin se on. Sen takia monet varmaan ottaakin alkoholia, ettei tarvitse miettiä näitä maailman murheita. Mutta on aika mielenkiintoista vaan, että Trumpi niin määrittelee Ukrainalle, että mitä alueita annetaan Venäjälle, niin toihan on ihan perseestä suomeksi sanottuna. Aikoinaanhan Suomihan luovutti ja siihen aikaan loppui sota sen takia, koska maailmansota oli niin raju koko maapallon kannalta, mutta tämä sota, mikä täällä Ukraina ja Venäjän välillä on, niin eihän se lopu siihen, että Ukraina luovuttaa nuo alueet. Päinvastoin, siinähän tapahtuu sillä tavalla, että kun Ukraina on luovuttanut maat, niin Venäjä työntää sinne sotilasvoimaa enemmän ja sitten taas saadaan joku Mainilan laukaukset aikaa ja hyökätään uudestaan. Näinhän se menee. Tänään ymmärtää nyt lapsikin. Ja Trumpi ei ymmärrä, mutta mitäs tähän täytyy sitten miettiä. Mitä Saapeli olet mieltä, että onko se näin, että jos nyt tulee niin kuin tämmöinen rauha ja Ukraina luovuttaa Krimin ja kaikki alueet, mitkä Venäjä on vallannut, niin loppuuko sota siihen vai käykö niin, että muutaman vuoden päästä Venäjä hyökkää uudelleen tekosyynä Mainilan laukaukset vai mikä alue, Krimin
mikä siellä raja-alueella nyt, Harkkovan laukaukset ja hyökkää uudestaan. Ja nythän niillä on nyt niillä on paremmat mahdollisuudet, kun saavat noita alueita sitten tosta. Eli Trumpin ehdotus rauhaan on ainoastaan Ukrainalle menetys ja niin edespäin. Mie sanoi, että voiko ne hyökätä vielä tänne Suomeen. Kyllä mä sanoisin, että kaikki on mahdollista, epätodennäköistä se on. En mä usko, että Venäjälläkään resurssit riittää koko ajan hyökkäällä joka paikkaan. Kuten mä sanoin, että nythän Venäjällä on ongelma, että siellä on kaikennäköisen tarvikkeiden tuonti on viety niiltä pois. Ja tietysti osa tavaraa vielä kulkee, mutta kuitenkin se vaikuttaa pitkällä aikajänteellä. Mutta jos noin Trumpi hellentää noita Venäjän pakotteita, niin sitten tilanne muuttuu. Niin, Aapeli, joo, mutta mä en usko, että Trumpin ajatusmaailmaa tossa kyllä. Trumpikin puhuu Ukrainalle, että pitäisi luovuttaa Krimiä, noin luovutettu alueita. Itse se haluaa Grönlannin ja Panaman kanavan. Eikö tässä ole pieni ristiriita? Mitäs mieltä olet, Aapeli, tästä? Eli Ukrainan pitää vain luovuttaa alueita ja Amerikka haluaa ottaa Grönlantia ja Panaman kanavaa. Joo. Mun mielestä Trumpi oli joskus vähän hauskempi, mutta ei se enää ole niin hauska. Hauskuus on loppunut. Täällä lukee SAK, hallituksen huoli valtion velasta osoittautuu valheeksi. Noin, nyt samaa mieltä mäkin olin. Kuntaliitto tyrmistyi päätöksestä leikata kuntien valtionosuuksia. No niin, kun ei saatu menestystä kunnallisvaaleita, niin leikataan, kostetaan. Mitäs Kepeli kirjoitti? Ei näkynyt Kepelin kirjoitus. Ja Trumpi saat Venäjän kanssa sopimus sodan lopettamista. No kyllä siinä pitäisi olla toinenkin osapuoli mukana. Oi vittu tätä maailmaa. Ja Venäjä teki taas ohjusisku yöllä. Kyllä menee hienosti. Mä en nähnyt mitä Skepeli siellä skepelsi. Ai tuolla. Joo, näin se on Skepeli, mutta en mä oikein tiedä sitä, että onko Suomi niin kuin potentiaalinen. Kuka haluaa näitä suomalaisia tulla kaitsemaan, kun nämä on tämmöisiä jurripäitä kaikki. Peter, meni tarkistukseen Skepelin kirjoitus, näkyy kun avasit sen. Okei, joo. Joo, välitään YouTube-temppuille. Mun mielestä se on temppuillut niin paljon viime päivinä, että en mä oikein tiedä. Vähän intoa meinaa laannuttaa, kun teet kaikki järjestelyt valmiiksi ja kahvi on lämmintä ja muuta, niin sitten se ei vaan niin kuin pyöritä eikä anna lähettää, niin se aina rajoittaa. Ja mulla oli tuossa junassa viimeksi se lähetys, niin se vaan lopetti nettiyhteyden käyttämisen toi. En tiedä, muilla toimi kaikilla, mutta tämä YouTuben lähetys, se vaan niin kuin loppuko seinään, eikä pystynyt avaamaan uudestaan. Eli en tiedä, mikä siinä tulisi. En tiedä. Voi olla, että pitäisi taas puhelimen muisti tyhjätä, sekin voi olla. Mutta ei se kyllä pitäisi tuossa livessä vaikuttaa, vai vaikuttako, en tiedä. Mutta no ei tässäkään nyt haittaa mitään. Että jotenkin toi junassa, kun se, jos mulla on junan yhteys tai junan fifi ja sitten tämä oma yhteys, niin välikö sitten se juna menee, niin se juna fifi pätkäsee, niin se ei hae sitten tätä normiyhteyttä kovin nopeasti, niin sitten se seilaa siinä välillä, että kumpiko on nyt se oikea nettiyhteys ja sitten se ei ole käytä niin kumpaakaan. Eli tämä on kyllä mielenkiintoinen juttu tämäkin. Olen huomannut monesti, eli kun wifi loppuu, niin se kestää jonkun aikaa tavallinen yhteys ja sitten jos wifi taas menee päälle, se rupeaa sitä hakemaan, niin tuommoisissa paikoissa, missä ei ole kovin hyvä nettiyhteys, se seilaa edes takaisin eikä lähetä yhtään mitään. Eli outo juttu sekin on kyllä. Mites Pete, onko ollut pakkasta yöllä? Vai onko vieläkin? Siinäkö se meidän kesä nyt meni sitten? No toivotaan, ettei.
Tuossa tuli jonkun verran istutuksia tehtyä ja aurinko paistoi silloin ja selkämärkänä tuli kaivettua. Ja nyt sitten kun on saatu kasvit maahan, niin pakkaset tuli. Ja näinhän se menee. Yöllä on pakkas nyt 0 paikkeilla. No ei se ole paha, joo. Ei ole paha. Mutta kyllä mä muistan silloin, että joskus vielä toukokuussakin ollut maat ihan jäässä, tai siis tullut pakkasta, että on ollut maat ihan jäässä, niin kohmeessa. Se kai kutsutaan hallaksi. Ei kai toi pelkkä yöpakkanen tarkoita vielä hallaa, vai tarkoittaako, en tiedä. Mä olettisin, että maan pinta kun on jäässä, niin on halla, mutta en tiedä, onko se näin. Mitäs Pete sanot, kun sä oot sieltä maaseudulta, niin vaikka toki kaupunkilainen, mutta kuitenkin, niin mikä on hallan määritelmä? Onko se, että maanpinta jäätyy vai riittääkö siihen vain miinusasteet? Niin Purra sanoi, että veronalennukset tehtiin, kun niiden rahoitus. Joo, vähän aikaa sitten tuli rahat loppuun. Tiedän, että voi alkaa veistää hirsimökkiä tontille. Okei. Tuossa lukee Tessassa, että omaishoidon tukea korotetaan, mutta juurihan ne teki sillä tavalla, että sitä omaishoitoa vähennetään sitä tuloja. Onko tässä sama efekti, että elinkeinoelämä kiittelee hallituksen päätyä puhua? No joo, elinkeinoelämä kiittelee, siellä on näitä hyväosaisia. Joo, on tää kyllä ihan, kyllä meitä kusetetaan paljon ja ehkä me ollaan ansaittu sen. Mutta joo, Kuntaliitto, kuntien valtionosuuksia pienennetään, kun sinne valittiin ei-persuja hallituksiin, eikä kokoomustakaan niin paljon. Kostetaan nyt sitten kunnille. Aika mielenkiintoista. Pitäisikö sitä muodostaa itsenäisiä kuntia, ertaantua tästä valtiosta? Meillähän on Hartolan kuningaskunta muistaakseni. Tai niin ne mainostivat ainakin. Jos kunnat alkaa erkaantumaan valtiosta, olisikohan se mahdollista? Ei se taitaisi kyllä olla. Joo, mä tuossa samalla katon että mitä tuossa menee Kelassa noita. Sähkön hinta pomppasi hirmulukemia. Onko tänään hirmulukemat sitten? Mikä nyt on hirmulukema? Konkurssihakemuksissa yli 50% nousu. No kyllä hallitus on hyvin vetänyt nää sitten. Ei voi kuin kehua, että tuo Essayankin juttu, että omaistuki nousee, niin eikö sitä pudotettu joku aika? Sitten en ole ihan varma kyllä. Niin, suomalaista olisi NATO, oliko siitä äänestystä? Niin. Sä pistit television kiinni. Et kuitenkaan heittänyt ikkunasta ulos. Joo. Mua huvittaa tuossa oli hallituksen tiedossa, kaikki oli hymyssä suin kuitenkin. Aapiset ei ollut jauhelia kaupassa alkaa reosoita maatiloinen konkurssit. Joo. Mä huomattu se, että pikkukaupasta löytyy jauhelia, mutta isossa marketissa on hyllyt tyhjänä. Että tuossa vaikuttaa se tietysti, että ihmiset on hamstrannut taas mutta tiedätkö Aapeli Käkinen, mikä tässä on juttu, kun on lihat näin vähissä, niin silloinhan nostetaan tietysti hintaa, eli ruoan hinta kallistuu. Eli vaikka hintoja, arvonlisäveroja tai muuta
alennettaisiin, niin hinnathan nousee. Skepeset taisivat puhua luottamuksesta ja halusta. Joo. Siellä ne hymyssä suin on, että hyviä päätöksiä vissiin tekee, kun hymyilyttää tuolla. Et luulisi, että tämmöisessä valtion tilanteessa ja muussa ne olisi totistempaa naamaa. Joo, sitten tämmöinen ministereiden palkkioita lasketaan 5%. Kauhea pudotus ministerille, 5% lasketaan palkkioita. No, eiköhän niille tule sitten jotain kokouspalkkioa vähän korotettuna niin. Joo. EK kiittelee hallituksen päätös, ja tuo EK aina kun kiittelee, tiedätte, että se ei tee hyvää ei tee hyvää tonne niin. Aapisot, pitää oikein santsikuppi. Pitäisikö mun keittää vielä kuppi kahvia, jaksasko sitä? Kauhea homma. Mä päästin nyt viilenemään ton kahvin. Enkä mä viitti kylmää kahvia juoda, kun se kaunista. Ja mä oon niin saatana kaunis jo muutenkin. Niin. Eikö se ole Pete riskialtista lähteä kylmää kahvia juomaan? Kaunistuu vielä lisää niin helvetin paljon. Joo. Skepen Dallas sentään oli voittanut. Joo, mä en kyllä seuraa NHL sitäkään vähän, mitä tää Suomi ringetteen, niin en paljon sen kummemmin. Mutta hienoa siinä mielessä toi Suomi jääkiekossa, että tuo Kalpa ja Saipa on loppuottelu. Se on kyllä hieno. Mun mielestä hyvä piristys. Pete sanoo, että riskialtista on niin juoda kylmää kahvia. Se on totta. Täytyy välttää kaikki konstit, Pete, ettei kaunistu vaan tässä viimeisillä päivillä. Tai viime vuosilla ehkä, en tiedä, onko se päiväkysymys. Tai no pirustako sen tiedä. Tänään pitäisi tehdä vetoreeniä tuolla. Ei pitäisi, kun saa tehdä vetoreeniä tuolla salilla. Ai sulla on 4 kuppi, meillä rotavirus jylläs. Jo mullakin oli joku ihme vatsatauti tuossa välissä. Ja sitten kun se meni ohi, niin sitten oli niin kova ruokahäly, että mä oon syönyt ihan liikaa. Että se on kyllä mielenkiintoista. Mä otan nyt sen, että laitan kahvin tuossa. Eihän siinä kauan mene, kun kahvin laittaa. Oi, joku vetää jalat jumiin tuossa. Joo. Noin kahvit lähti tulemaan niin sanotusti.
Ai Harri Lyry lähtee jauhelihan metsästämään. Niin, se voi Helsingissä olla vaikeampaa kuin Mutta Harri, kannattaa mennä jonnekin pikkukauppaan. Niistä löytyy, pienistä K-kaupoista löytyy vielä jauhelihaa. Kun ei ole noi ostoryntäjät, niin ne menee noihin isoihin kauppoihin hakemaan. Niin pikkukaupoista löytyy. Tuossa tuli eilen lihapullia tehtyä jauhelihasta, niin pikkukaupoista löytyy. No ei sielläkään ollut kuin 3 pakettia, mutta kuitenkin on se aika paljon. Yksi jäi vielä jollekin muulle. Mutta joo, pikkukaupoista löytyy noista K-kaupoista vielä, mutta kyllähän nuo isot marketit, Sittarit ja Prismat, niin ei siellä ole. Huomenta vaan duunari. Helsingissä voi kyllä olla tiukkaa. Näissä isoissa kaupungeissahan nuo marketit tyhjenee hyvin nopeasti, nuo isot marketit jauhelijasta, kun tulee joku semmoinen juttu, että sitä lihaa ei ole, niin kaikki ryntää. Skeperin mielestä ei löydy kauppahallista heti aamusta. Niin, kauppahalli voi kyllä olla yksi vaihtoehto kanssa. Mutta pikkukaupoista Skeperi, niin niistä kyllä löytyy. Harri 4 Prismaa kiersi eilen, hyllyt huuti tyhjyyttään. Niin, mä sitä just sanon, että no Prismat ja Sittarit, niistä on turha etsiä, mutta pikkukaupoista, K-kaupoista vielä löytyy ja näistä saleista. Että katoppa, jos semmonen osuu jossain sopivasti kulmille. Tai sitten käyt Harri semmoisella alueella, missä on paljon maahanmuuttajia, niin sieltä löytyy varmaan porsaan jauhelihaa ainakin. Ei naudanlihaa löydy, mutta porsaan jauhelihaa saattaa löytyä näistä määrätyiltä alueilta, pikkukaupoista. Mutta joo, tehty juttuhan tämäkin, että saadaan hinnat korotettua. Että kyllä me jokainen tämän ymmärrämme, että tämä on tätä samaa kusetusta. Meistä kusetetaan koko ajan. Me ei keritä siis yhtä kusetusta selvitä, kun meillä on toinen kusetus jo menossa. Että kyllä tämä, ja sitten se unohtuu. Se unohtuu, että taas meitä kusetettiin, niin se unohtuu aika nopeasti. Oho. Perkele, kun silmäpussit on tullut nukuttua niin huonosti, kun tämä saatana kevät ja kesäaurinko, niin Harri Rööperin lähdettä ituhpitteen syö jauhelihaa. Niin. Onko Rööperissä nykyisin niin paljon ituhippejä? Mutta ei siinä Rööperissä kyllä pahemmin taida kauppojakaan olla, että onko siellä yhtään kauppaa? Aika huonosti on kauppoja. Kanikonttorissa ainakin ennen oli. Skeperin mielestä lihamyllyjä ruveta kiertämään tien varsia. Niin. Mut Harri Lyyrä, nyt on ratkaisu. Sitikani. Semmosen pyydystä. Siinä on moneksi päivästä koipeen. Ja fasaanithan ei ole rauhoitettuja. Eli nyt luontaiset vaistot Harri esille ja fasaani ja sitikaneja metsästää, niin voi olla parempi osumatarkkuus kuin noissa Prisman hyllyissä. Mulla oli yksi tuttuja aikoinaan, jotka oli semmoista porukkaa, mitkä kaikki meni niin kuin alkoholiin, kaikki mitä oli rahoja, niin ne ampui lutkulla fasaaniin ja siellä se fasaani oli uunissa sitten karvoineen päinvinen. Siis mutta kyllä he sen söivät, että en tiedä fasaanin mausta. Ja voiko sitä nyt vertaa sitten, jos tarve on naudan tai sianlihalla, niin ehkä se ei ole sama asia kuin. Las Palmasissa olisi taas 22, että siellä on aina 22. Malakassa 26. Joo.
Purra sanoi, että veronalennukset tehtiin, koska niihin on rahoitus. Se on mielenkiintoista, kun ei tässä ole pitkä aika, kun se sanoi, että ei ole rahaa. Valtion kassa on ihan tyhjä, että ei ole rahaa, että pakko tehdä säästöjä, kun ei rahaa. Nyt yhtäkkiä on rahoitus, että aika mielenkiintoista. Mitenhän tämän voisi normaali ihminen ymmärtää tämmöisen jutun? Mites Kepeli on mieltä? Mites normaali ihminen ymmärtää? Espanjassa oli 26 oli tuolla Malakassa ja 26 oli Malakassa ja 22 oli Kanarian saarilla. Että kyllä Espanjassa lämmintä on nyt. Siellä voisi olla paljon kivempi aamukävellä kuin täällä kylmässä. No niin, kahvi valmistu. Petri Hourula on 1,5 mottia, 1,5 Hourulaa, voisi sanoa näin. Mites Harri muuten Lyyrä, mieltä sitä, jos sä hommaisit parvekkeelle oman porsaan? Siellä Itä-Helsingissä taitaa olla semmoinen, että lampaitakin pidetään parvekkeella, niin kai siellä sikakin voi olla. Oho. Ei palikat tässä sen kummempaa. Kahvia juodaan ja höpötetään tyhjänpäiväisiä asioita ja yritetään ymmärtää jotain hallituksen päätöksissä, mutta eihän siihen järki riitä. Avaruus on helpompi ymmärtää kuin toi hallituksen tekemiä päätöksiä ja tarinoita, että näin se vaan menee. Tuunari juosi 2 kuppia kahvia. Petruskala siemenperunat pitäisi olla itämässä jo. Harri, ei saatana, en hanki lemmikki. Voiko se kutsua lemmikiksi, jos sika kasvattaa ja syö sen, niin onko... Eihän sitä voi lemmikiksi sanoa, jos on lemmikki, niin ei sitä raskisi sitten syödä. Nythän olisi muuten tuossa Ituhipille ideaa. Jos miettii, kun me tämmöiset asioista tietämättömän syömme ihan liharuokaa ja tämmöistä, niin miettikää, jos nuo Ituhipit rupeisi nimeämään nuo jauhelihat ja lihatuotteet niin lemmikkieläinten nimillä, niin vähentäisikö se syömistä? Eli Harri Lyyräkin lähtisi etsiä Misua, mikä tämä yleinen kissanimi on tämä? Mikä hitto se? Ei se Misu ole kuin toi. Mikä hitto se nyt on? No ei nyt Mirri, se menee taas eri suuntaan. Ei lähetä siihen. Ehkä ei lähetetä. Niin, sehän se on Harri Lyyrä. Sehän se, sitten siinä on se juttu. Sehän voi Harri Lyyrä käydä sillä tavalla vielä, jos sä otat sen sian sinne ja sitten sä rupeat lopettaa sitä ennen joulua ja sika rupeaa huutamaan siellä parvekkeella, niin siellä muutaman korttelin päädessäkin porukka sanoo, että katos, Harri Lyyrällä on ollut saantia, kun tommonen ääni kuuluu tuolta. Eikä tiedä, mitä siellä tapahtuu oikeasti. Kyllä sika pitää aikamoista elämää, kun viimeisiä päiviä on pentuna nähty ja koettu. Ja ei se mitään miellyttävää kyllä ole, suoraan sanoen. Vetä jo pahat tilanteet sitten, kun olisi kinkuntekoaika. Joo, kyllä valtion kassasta sen verran, että rikkaiden verotusta kevennetään ja yli 4000 tienaavia eläkeläisten sitä täytyy vähän helpottaa. Eli kyllä tuo hallituksen toimet on mielenkiintoisia, että Espanjassa sairaat ja köyhät takas Suomeen tänne terveydenhuollon pariin ja sitten rikkaat voi edelleen asustella siellä, kun ne saa yli 4000 ja vähän kevennetään veroa, että saa muskeliveneeseen vähän lisää tarvikkeita. Petrus työeläkettä kevennetään, mutta ei kai eläkeläisten. Kyllä siellä oli
Yli 4000 tienaavien eläkeläisten verotusta kevennettiin myös, kyllä vaan. Eli hyväosaisten eläkeläisten eläkettä pienennettiin. Yli 4000 tienaavien eläkeläisten verotusta kevennettiin, niin ne sanoi tuolla lähetyksessä. Jos mennään, että on eläkeläinen, mikä tienaa 4000, niin ei kai sillä silloin työtuloja ole. Tai voi toki olla, mutta ei kai sitä siinä huomioida. Mutta yleisesti ottaen kaikkien hyvänosaisten sitä yläosaa pienennettiin 52%. Noin meni niin nopeasti, että en tiedä käytännön jutuissa, miten ne nyt menee. Toi on nyt tosta, kun lukee noita vaan ohi mennä ja katsoo. Niin. En mä ala siihen kummemmin perehtymään, koska ei se mun elämään vaikuta nämä päätökset mitään. Se on sama mitä ne päättää, niin se on vaan tyydyttävä tilanteeseen, ei kai siinä auta mikään. Ai Saipan voitto, no se on mahdollinen. Mietipä, miten sä pysyt housuissas, Petruska. Eli sun täytyy ostaa nyt henkselit ja vyö. No, sit sä paukutat niitä henkseleitä, jos tulee voitto. Mutta siinä voi olla lähellä. Saipan ensimmäinen voitto, mestaruus, niin voi olla lähellä kyllä. Kalpalla toki sama tilanne, mutta joo, olisi oikeastaan mä toivon, että Saipa voittaa. Se toiveen syy on se, että kun Raipe sitä on johtanut, vaikka en ole mikään Ilves-fani, mutta omalla tavallaan tuommoinen Raimo Helminen niin oli vähän naurettava ajatus, että se lähtee valmentajaksi. Mikä on ollut tulos? Se on aina yllätys, on niin ihanaa. Eli kyllä mä voisin kokea, että Saipan voitto olisi miellyttävämpi yllätys. Molemmathan on yllätyksiä, sama kumpi voittaa, mutta ehkä toi Saipa ja Raipe olisi se oikea. Siitähän tuli sitten maajoukkueen valmentaja Raipesta saman tien, kun se niin. Mä en tiedä, onko se ollut maajoukkuetehtävissä, mutta siitähän tulee sitten seuraava maajoukkueen valmentaja, jos se Saipa vie tämän mestaruuden. Sehän on ihan selkeä. Olisi se hienoa kyllä, että Raipe on voittanut, onko se voittanut Suomen mestaruutta jääkiekossa? Miten se Ilveksen tilanne on ollut? Mutta sitten se voittaisi noin Saipan joukkueessa Suomen mestaruuden ja sitten vielä maajoukkueessa. Oliko muuten Raipe silloin mukana pelissä, kun Suomi pelasi maailmanmestaruudet? Oliko se mukana? Olisiko se ollut 95 joukkueessa? Mä en ole kyllä varma. Tietää. Ai oli mukana. No niin, sittenhän se olisi hienoa. Pelaamalla mestaruus ja sitten jääkiekon SM-mestaruus ja sitten vielä valmentaja mestaruus. Se olisi kyllä kovaa settiä. Siihen harva pystyy. En edes minä vaikka. Eihän mä osaisi luistella. Kyllä mä jotenkuten pystyssä pysyn, mutta voiko sitä edes kutsua luisteluksi? Mitäs sä oot, Ari Korva, mieltä, kun mä lähden luistelemaan, niin voiko sitä kutsua luisteluksi vai onko selviytymistarina? Kumpi se on? Jos mut pannaan luistimet jalkaan ja tökätään jäälle, niin onko se luistelu vai selviytymistarina? Se on vähän niin kuin makuasia, kumpi se sitten on. Kun se on vähän silleen, kun ei pentuna ollut tommosia mitään mahdollisuuksia luisteluun, ei ollut välineitä eikä muuta, niin se on vaan sitten sitä ei ole tullut tehtyä. Hiihdon kanssa vähän sama juttu, kun ei ollut kunnon välineitä, niin se into laantuu niin pirun nopeasti kyllä sitten. Joo, mä joskus käynyt sitten nuorena karatessa ja nyrkkeilyssä, mutta siinä on vähän sama ongelma, kun ne oli niin kalliita ne maksut, että mä muistan senkin, kun olin sitä karateekin harrastamassa, niin karatepuku oli mun mielestä pirun kallis ostaa. Vetäisät selvitystarina, jos omaltakin kohdalta mietin, niin. Eli se karatepuku oli niin kallis ja se vyö silloin aikoinaan, että
Mutta ei se siihen loppunut mun karateharrastus. Se loppui siihen oikeastaan, kun ne oli aina kun meni karateen, niin se kumarrus mennessä ja lähtiessä, niin se omalla tavalla tuntui mun mielestä niin typerältä, niin se oli se syy, miksi mun karate aikoinaan loppui. Ja sitten nyrkkeilyharrastus loppui tuon rahan puutteeseen, ei ollut varaa niitä maksaa. Se oli kallista hommaa sekin on. Aina olisi tarvinnut jotain kunnollisia kenkiä tai jotain muuta. Että Silloin ei ollut Temua perhana sen. Temu olisi pitänyt olla tuolla jo 70-luvulla. Niin tilanne olisi ollut toinen. – 40 katsojaa, muistakaapa yläpeukku, että saadaan 10 yläpeukkua, niin sehän olisi aika hyvin, yli 20%. Skepeset pelkoa luistinradalla ja muita novelleja. Veteset Maikkala nyt mainostaa huomenna otetaan Kiasman sisäelin näyttely. Voi saa. Onko todellista? Sisäelin näyttely. No, kai se on nykymaailma, en tiedä. En tiedä. Harri Lyyrä, sait mulle aamutraumoja. Jos mä sain sulle tuosta sikaparvekkeella, niin kyllä sä sait tästä mulle nyt. Sisäelin näyttely. Ei saatana. Onko se niin kuin ihmisestä vai eläimestä? Sisäelin näyttely. Mä muistan antoisaikana kansakoulussa oli semmoinen kartta, missä oli nämä ihmisen sisusta oli taululla. Mutta sitten, että olisi oikein sisäelin näyttely. Veteset 20 vuotta sitten hokkareet naulaa, liekö sitä pysyy pystyssäkään luistimella. Kyllähän sitä pysyy jonkun verran, mutta kuten mä kerroin, että onko se luistelu vai selviytymistarinaa, se on se juttu, mutta siinä käveltiin muun muassa Paksusuolta pitkin. Ai jaa, se on, joo, nyt se onkin tehty sillä tavalla, että ne elimet on niin kuin isoja. Ja mennäänkö siellä sitten Umpisuolta katsoa, vai onko näyttelyssä Umpisuoli poistettu? No joo. Toi luistelu on kuitenkin vähän niin kuin pyöräily, kun sen kerran kun oppii, niin kyllä se aina sieltä tulee muistista. Mutta aina sitten on se aina hapuilevaa, kun itsekin on paljon ajanut pyörällä, mutta aina kun mä lähden niin keväällä pyörällä, niin on ekat reissut vähän semmoista hapuilevaa ja täytyy katsoa ympärilleen. Ja nyt kun meillä on näitä huippu-urheilijoita täällä pyöräteillä, eli jotka vetää niillä sähkömaastopyörillä ja vetävät niin paljon kuin pääsee, niin se on se riski aina, että kun käännyt johonkin, että tuleeko sieltä takaa joku tämmöinen himourheilija niin sanotusti. Tai oikeastihan ne ei ole mitään urheilijoita, mutta niiden pitää päästellä aina tuolla pyöräteillä niin paljon kuin pääsee, jos varsinkin on ihmisiä siinä ympärillä, niin täysillä mennään. Eli toikin on sama juttu kuin on näitä hiihtäjiä oli aikoinaan, laturaivoa. Sä menet rauhallisesti sunnuntaina vetämään telemarkki, onko se telemarkilla vai mikä se nyt on, niin hiihtelemään sitten, niin hiihdät rauhallisesti, fokelit sunga, aurinko paistaa, niin hetken päästä siellä tulee joku hullu tulee niin sukset levällään koko latu varaten ja huutaa siellä raivoa, niin kyllä se into hiihtoonkin häipyy. Skepeli miettii, että olisiko siellä hajutkin laitettu mukaan. Mutta kyllä ne haisee varmaan muutkin kuin Paksusuoli, mä luulisin näin. Mutta siinähän saa muuten pitkän matkan kävellä ennen kuin pääsee Ohussuolesta tuonne Paksuun suoleen. Sehän on pitin suoli varmaan, toi Ohutsuoli. Et siinähän jo menee kuntoilun puolelle. Onko siinä Harri Lyyrä sitten lopussa kurkataan peräsuolesta ulos? Ai saatana. Kyllä tästä Harri kuitenkin ne raumat tulee, vaikka mä yritin välttää sen huumorilla, mutta kyllä tästä nyt silti tulee pienet raumat. Veteset huutaa jo kilometrin päästä latua, joo. Joo, talvella on laturaivo ja keväällä on tämä pyöräraivo.
Mä en ymmärrä sitä, niin minkä takia siinä pyörällä pitää ajaa niin helvetin lujaa tuo pyörätiellä, jos siellä on muitakin ihmisiä. Silloinhan voisi vähän katsoa ja väistellä, mutta ei kun nämä menee, kun en tiedä. Eli siinä mielessä joutuu itse hommaan kypärän, kun nämä idiotit ajaa päälle ja itse yrittää ajaa silleen vähän se on maltillista. Mutta kyllä saa tarkkana olla. Varsinkin kaupungissa, kun tehdään hienot pyörätiet, niin minkä hemmetin takia niistä pitää ajaa niin paljon kuin pyörällä pääsee. Ja yleensä ei ole kyse. Sitten nämä Voltin kuskit muuten vetää kanssa niin perkeleen täysillä tuo kaupungissa kuin voi. Eli mikähän siinäkin on ajatuksena. Kelloa soitetaan ja ajetaan rauhallisemmin, niin kaikki osaa mennä. Kun se, että ilman kelloa vedetään täysillä. Mulla on nyt pyörätie, minä menen nyt tästä väistäkään. Oi oi. Vai onko se vain ikäkysymys? Olisi mä liian vanha vaan ymmärtää tätä nuorten kulttuuria. Mulle kaikki heti tänne, niin mä en ehkä ymmärrä sitä kulttuuria. Voi olla näinkin. Mä oon vaan niin kuin ajasta pudonnut, samalla niin kuin toi Timelessi, niin me ollaan ajasta pudonneita. Eli aika on meidät jättänyt, eli nuorilla on se kiire. Mutta kaupassa kyllä helpottaa se, kun ei tarvi rynniä kassalle. Et mä niin odottelen rauhassa, jos joku menee ja ei mulla ole mitään kiirettä. Välikapulaakaan nyt ei ihmiset osaa enää laittaa, niin mä oon laittanut sitten 2 välikapulaa. Joskushan se oli mulle semmoinen, jos ei edeltävä laittanut kapulaa, en minäkään sitä laittanut. Laitoin omat tavarat ja sitten laitoin kapulan. Mutta nykyisin mä laitan, jos ei edellinen on muistanut laittaa kapulaa, mä laitan sen ja tavarat siihen ja kapula perään. Ei se ole iso homma ja omalla tavallaan se vie semmoisen niin turhan kiukuttelun pois, että rennosti mennään. Rennosti mennään, joo. En mä juokse kassalle, eikä jos se joku menee aikaisemmin odotellaan. Harmi lyydä myös kuvottavan näköinen tässä kepelimies, on sisäinen kauneus. Joo. Harri Lyyrä lähtee hakemaan jauhelihaa kaupasta ja päätyy Paksusuoleen. Oi vitsi. Petellä on vieläkin, jos toinen ei laita kapulaa, en miekään laita. Niin Pete, sä oot niin nuori vielä. Taas se Pete tuli. Sä oot niin nuori, niin sä vielä niin oot radikaaliluontoinen. Vai mitä Mia, eikö toi Pete on vielä aika nuori, kun ei kapulaa edes laita kaupan kassalle, jos ei edellinen muista. Joo, mulla oli joskus silloin, kun tuli. Ja sitten mä vähän noita pikakassoja, ne ärsytti mua, mutta nykyisin mä käytän niitä. Ne on oikeastaan aika näppäriä. Mutta jollain tavalla aikaisemmin mun mielestä että itse palvelu, että pitää itse tehdä työkaupassa, mutta Mia laittoi, että on se nuori Pete, joo. Ei se mua enää häiritse. Että jos me ollaan, musta tuntuu silleen, että ihmiset me hypitään turhista asioista, että on niin pikkujuttuja tämmöiset, mutta sitten se tarkoittaa skepeli, kun ei ole isompia ongelmia, kun miettii jotain kaupan kapulaa, niin tarkoittaako sitä, että elämässä ei oikeasti isoja ongelmia? Arikolliset kapulaa ostoskärry rattaisiin. Mitähän toikin mahtaa tarkoittaa? Mutta se on muuten näin, että se on ehkä näin, että kun ei ole mitään isoja ongelmia, niin jaksaa pikkuasioista pomppia tuolla. Kyllähän siis omalla tavallaan toikin, kun menee kauppaan, niin kun mäkin menin tuossa 1 päivä Prismaan, niin ihmiset tulee oikeata puolta ja mä menen itse oikea puolta, että hyvin pääsee menemään. Toisen ovan kohdalla, niin sieltä takaa tuleva mummo yritti änkeä siihen mun puolelle eteen suoraan. Eli jouduin vähän väistämään. Nuorempana mä olisin pitänyt kyynärpäitä tossa ja olisi törmännyt mummoon, mutta nyt vanhempana vedän sen käden pois siitä edestä, että näin Pete. Eli kun kauppaan mennään ja vastapuoli suoraan kävelee eteen, niin aikaisemmin mä pidin käsiä tanassa niin sanotaan, tai jännitin kroppaa, että se törmäys ei tunnu, mutta nyt mä vetäisin käden pois. Mitäs tää Pete kuulostaa? Mutta mietin vaan tätä asiaa, että kyllä asenne muuttuu, kun ikä tulee. Ei jaksa turhista asioista tehdä ongelmia. Palikat laittaa, vai kuka se on? Duunari laittaa kapulaa. Mia nukkunut. Sielläkään ei ole kapula-ongelmaa. Joo. Miettikää kaupassa sitä kapulajuttua.
Jos edellinen asiakas sen laittaa, niin laittakaa te ja sitten omat tavarat ja seuraava, niin tuleeko hyvä mieli vai paha mieli? Tai sitten jos siinä on oma hyväinen, niin kuin Taimnesi, että laittaa kapulaan ja sitten panee omat tavarat ja toisen kapeleen ja sitten kattelee joka syyntä, että huomasiko kaikki, että mä laitoin 2 kapulaa. Ja sitten sanoo vielä kassalle, että laitoin muuten 2 kapulaa. Eli Timelesshan saattaa toimia näin. Oma hyvä, eikö mikä tämä oli tämä? Eli oma hyvänen vai? Mikä hitto nimi se taas oli tämä? Vitsi mä en muista. Mikähän se oli se taas se termi siihen? Veteveemässä toppahousut äitille pitäisi korjata kovassa käytössä, mutta et tässä enää tarvitse kesäpete alkaa. Eihän nyt enää toppahousuja tarvita. Vai meinaatko, että korjataan talvisäilöä ja pestään tulevaa syksyä varten? Sitäkö se tarkoittaa? Arikolle kipeä kapula. Täällä Petrus kova buumi Saipasta lähellä konkurssiin, mutta kyllähän toi tuo tuloja nyt Saipalle nuo pelit, että ei se ollut ylpeä, kun mikä se Timeless sanoi, että kun jos antaa jollekin almun vaikka ja sitten mainitsee sen, niin se on, ei se tekopyhä, vaan se oli toi, mikä hitto se nyt oli? Ulkokultainen. No niin, ulkokultainen se oli. Eli toisin sanoen Pete menee nyt sinne kaupan kassalle ja mummo on unohtanut siinä, kun hän on huonovointinen, niin laittaa sen kapulan. Niin Pete laittaa kapulan, sitten tavarat. En sano mitä tavaroita, mutta kuitenkin. Ja sitten toisen kapulan. Niin Pete kattelee ympärille ja hymyilee ja sanoo kassalle, että laitoin muuten 2 kapulaa. Niin onko Pete silloin ulkokultainen? Vai onko hän toiminut niin kuin miehen kuuluu toimia? En osaa siihen sanoa. Arikolla on mielestä kullitettu, joo, kyllä. Mites Arikorvalla on nyt vaan kepit ja kullit mielessä näin aamusta? Mitäs siellä on tapahtunut? Oletko Arikorva tullut kaapista ulos vai mitäs tämä tarkoittaa? En toki tuomitse, eihän se nykypäivänä ole mitään ihmeellistä. Mutta ajattelisi näin, että menestyvillä taksisuharilla olisi kyllä naispuoltakin, ettei tarvitsisi sortua viimeiseen korttiin, mutta en tiedä. Voin olla väärässä. Arikorva sanoo osittain. Joo. Kyllä no ihmiset saa kaupassa ongelma, mutta on sekin ongelma tietysti, että mä oon joskus tehnyt tarinankin siitä, kun ihmiset kävelee suoraan päin. Ja joskus on semmoinen juttu, että jotkut ihmiset menee ostoskärryjen kanssa, ne kääntävät ne poikittain keskelle käytäviä ja sitten ne lähtee toiselle käytävälle etsiä jotain. Tätäkin on tapahtunut aika paljon. Se on vähän outoa kyllä. Itse jos mä laitan tavaroita, niin mä laitan sitten, jos mä käyn jotain muuta hakemaan, pistän kärryt silleen sivuun, ettei ne ole kenenkään edessä, mutta se ei ole nykypäivää vissiin. Eli ihmisen luonne on muuttunut. Se näkyy politiikassa ja kaikessa muussa, työelämässä, kaikessa. Toki joskus, jos mä tuun vaikka jostain liikennevälineestä tai ulos, en mä nyt siinä seiso vieressä ja kaikkiin päästä, että kyllä mä silloin väliin menen sillä, kun on mun vuoro siinä, ei kai se sitä tarkoita, mutta pääsääntöisesti olen hyvin joustava näissä. Se on tavallaan helppo. Laite ylikuumenee ja näytä tiedot tästä. No niin, nyt on siis tämmöinen ongelma, että laite ylikuumenee. Kyllä tämä puhelin on tiensä päässä. Otetaan tuo laturi pois. Noin. Katsotaan kauanko tämä kestää. Eli nythän mulla on ongelma taas tässä. Kaikki muut ongelmat on selvitetty, niin laite ylikuumenee. Tämä puhelin lähtee vaihtoon, mun täytyy katsoa, että pitäisikö mun osamaksulla hommata joku puhelin tilalle. Eli tämä on tiensä päässä vaan. Kun mä teen noita source-videoita ja mä laitan siihen vaikka jonkun musiikin taustalle, niin se tekee sen silleen pätkimällä, ei tule yhteen jaksoin. Eli tämä on niinku tää joku, no tää on tiensä päässä tää puhelin. Onhan tätä paljon käytetty. Eli se juttu on.
Eli mähän on tehnyt älyttömästi videoita tällä ja niin en mä oikeastaan mitään muuta tällä teekään kuin video.